Mulla on vaan happea. Viimeiset 3 minuuttia menee ihan varmasti. Ihan varmasti menee. Sama tahti vaan. Älä anna periksi yhtään. No niin, ja 7 minuuttia täynnä. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. Ja 96. Hyvä, anna mennä vaan. 97. 98. 99. Ja anna mennä vielä kerta. 100. Noniin. Mulla on ilmaa vain. 2 minuuttia mennään. 2 minuuttia ennen se menee varmasti. 100 on jo takana. Nyt ei anneta periksi. 8 minuuttia on täynnä. 101. 102. 103. 104. 105. Mennä vaan. 106. 107. 108. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. 109. 110. 130 menee. Kun on vaan happea, niin nyt tehdään 20 vielä. Sata 11, 112, 113, 114, 115, happea vaan. 116, 117, 118, 119, 120. Nyt vähän tähän happea ja teet 10 vielä. 10 menee vielä. No niin, annahan mennä. 1, 2, 3, 4, 5, vielä menee 6, anna mennä vaan, 7, 8, anna mennä vaan, 9, menee vielä 3, 10, vielä menee 11, ja vielä kerta 12, vielä kerran tehdä, hyvä! 103, voi vitsi, se on jo.